mehiläispesien maalausprojekti. Eli tässä on nyt maalattuna eiliseltä muutama alusta, noin 50 osastoa. Nämä osastot kannattaa maalata sillä tavalla, että nämä on kolmen osaston torneissa, sille ettei noihin väliosiin saisi mennä yhtään maalia. Muuten ne seuraavana kesänä niin liimautuu toisiinsa kiinni ja niitä on lähes mahdotonta sitten irrottaa sille, ettei toi uusi laatikko hajoa. Eli tämä maali, mitä tässä on käytetty, tämä on öljymaali, tällainen kuin Tikkurilan Teho 580X. Ja tämä öljymaalin etu on se, että täällä saa ihan tajuttoman hyvän pinnan. Tämä kuivaa tosi hitaasti, 24 tuntia kuivumisaika, mutta sitten se tasoittuu myös hyvin. Ja sitten sekin, että pieni sade ei haittaa, eli se ei tuho juurikaan tätä pintaa. Eli tuossa on esimerkki sateella maalatuista, pienellä sateella maalatuista. Siellä vettä vähän kelluu, mutta pinta on lähes täydellinen. Mitä sen ei tarvitsisi näissä mehiläispesän suojauksissa olla. Eli tässä on ruokalaatikoita ja pesän kattoja päällekkäin. Sitten täällä on sitten enemmän pohjia. Siinä on tuollaisia kääntöpohjallisia. Ja nämä pesät kannattaa maalata aina ruiskulla. Eli, ja ruiskun ei tarvi olla mikään ihmeellinen. Tuossa on esimerkki ruiskusta mallia Hong Kong. Eli se maksaa 19 euroa Hongkongissa. Ja mehiläispesien maalauksessa on merkittävää se, että kun käyttää, jos käyttää tätä tehomaalia, ettei laita ohennintaa sinne joukkoon. Ja yläsäiliö ruisku täytyy olla. Eli se ohennin tekee sen, että sitten joutuu maalaan nämä pesät monta kertaa. Ilman ohenninta suoraan sekoittimesta kaikista paras tulos saa kerralla pinnan. Siis on paljon näitä laatikoita, niin se on moninkertainen homma, kun joutuu moneen kertaan maalaamaan. Ja öljymaalissa, tässä etenkin tässä tehossa on sellainen hieno piirre, että sillä tulee aivan mielettömän hyvä pinta, kun se on kuivaa hitaasti ja näin, niin siitä tulee turhankin hyvä pinta näihin mehiläispesäsuojiin. Eli tää on vaan suojaus tyrokslaatikolle ultraviolettisäteilyyn vastaan. Ja oikeastaan niin kuin järkevin työskentelytaso on sellainen, että silloin kun maalataan kattoja tai pesän pohjia, niin on hyvä olla sellaisen suunnilleen vähän yli navan korkeudella sellainen työtaso, missä maalataan. Tuolla on sitten ja sitten valmiille tällaisia kuivumispaikkoja. Nämä osastot on sitten asia erikseen. Eli nämä maalataan kolmen kerroksissa, kannattaa maalata, mikäli maalaustaso on näin korkealla, missä nyt nämä on nämä ruokinta-automaatit. Niin silloin pääsee maalaamaan kivasti sisäpuolelta ja sitten se alilaatikko ei ole liian matalalla. Mutta sitten jos on maantasossa, niin kuin mä oon tässä maantasossa maalannut, niin neljän kerroksissa on hyvä maalata. Eli vielä aika hyvin ylttää kaikkiin kulmiin. Näitä laatikkoja ei tarviisi maalata sisältä, mutta mä oon maalannut ihan silleen niin kuin sutasemalla sisältä ja nurkat. Että kun kerran tekee hyvin, niin ei tarvitsisi sitten harjoitella monta kertaa. Eli semmonen.